mikä se on sun unelmaksi siikka? Kokohan Suomi tikkakin iso 17-vuotias. Mä en pulla ketään. Mut sä oot pullannut mut. Se on tiukkaa, tuntuu. Hirveen happaa. Mitä tiukempi on paljon? No mä en semmosia tarvii, kun menee treenaat pohkeita. Mä haluaisin sen lisää kymppää. Tässä on jo 20. Me ollaan just matkalla Espooseen, mä en tiedä se mitä kun me sieltä takaisin. Mutta meillä on iso ja mahtava Magnus suojelemassa meitä. Siis tää äijä on 17-vuotias, se näyttää ihan sikaisolta, ainakin TikTokissa. En tiedä, miksi se näyttää livenä. Kohta mennään tapaamaan, mä oon oikeesti tosi innoissani. Tässä on Magnus. Moro! Mikä meno? Mitä kuuluu? Ah, no mulla on hyvä meno, mitä sulle kuuluu? Hyvä kuuluu. Nice, minne päin mennään? Mennään tohon hissiin. Mullahan nyt on ollut kortti, kaumalla kortti. Yli puolivet reilusti, joku 8 kuukautta yli. Joo. Että nyt on 18 elokuussa. Joo, eli ihan kohta. Ja sä yleensä kuuntelet yli samanlaista kuin minä, ainakin näyttää sieltä. Joo! Jos te mietitte, mihin me ollaan menossa. Me ollaan menossa lippulaiva Eliksialle. Me oltiin tuolla Iso-Omenassa, mut Magnus halusi kovasti mennä lippulaivaan, kun mä huomattavasti parempi, niin mennään. Paljon parempi valotus, se on uudempi kanssa. Niin, ja Magnus on siellä, niin se on niinku huomattavasti parempi. Kyllä. Niin, jos haluatte nähdä Magnuksen, niin kannattaa käydä lippulaivassa. Mitä? Eikö se ole ihan hyvä kyyti? Joo, sulut saa aina hyvää kyytiä. Just tää. Niin päästäks meidät sisään? Päivää. Voimme päästä nää 200 kaverikuponkia millään. Joo. Kiitos paljon. Siis niitä on mulla aika paljon, niin se on mitään väliä. Eliksia maksaa 20 euroa kertakäynti. Hyvä, jos mä tiedän 20 euroa niin kuin päivässä. Niin kuin mitä ihme? Nopeet lämmittelyt. Löysin kanssa tää hämpää selä. Rintapäivänä. Niin, saa niinku... Sä oot tosin tasapaikkaan jättä, mutta nyt kun... Joo, mä teen sun kanssa. Ylätaljaa. Pari settiä, niin kyllä se siitä. Joo, kuulostaa ihan hyvää. Lähtee paljon paremmin. Mä en ikinä ole lämpännyt rintaa. Ei kun selkeä rintapäivä. Mä aloin ite tekee sitä. Joku pari kuukautta sitten. Sä oot yllättänyt, sä oot kunnossa vaan paljon. Paljonko bodyfat-prosentti on? Ai mun? Niin about, tiiäksä? No siis enhän mä käy ikin niissä testeissä, kun ne on mun mielestä tosi epävakaita. Mut sä oot semmin lean sillä, et niinku... No mä nyt oon hetken kutannut, mä sanoisin... Tällä hetkellä varmaan 12-15 on aika hyvä arvio. Joo. Et mä oon kesällä yleensä 10-12 on aika hyvä. No, mä en tiedä paljon ollenkaan. Mulla oli yhdessä vaiheessa, mä olin oikeesti, mulla näkyy niinku jokainen, kun tää versio on tällä mahdollista. Niin, no sulla näkyy jo nytte, vaikka niinku bulkilla. Mun katoo bulkilla kaikki. Mä en koskaan pidä kirjaa paljon mä nosta. Mä vaan nosta tuntumalla. Niin lasta sanoo. Joo, tuntumaltreenaaja. Tuntumaltreenaaja. Ei mun se mitään suunnitelmaa, vaan niinku, mä muistan ulkoa mitä mä oon treenannut ja paljon mä oon millaista tehnyt. Onks toistomääriä tai sarjamääriä? Kyllä nyt toistomääriä. Niin. Sarjamääriä 3-4 ja toistomääriä. 6-12 riippuu ihan painosta. Okei. Okay, ja päivästä. Väli nousee vähemmän. Riippuu paljon nukkunut. Oli niin rankka treeni, lopetellaan tähän. Teekö sä paljon poseerauksia? Kyllä nyt yleensä tää, mutta nyt mä en kyllä pysty, koska pump cover, mutta mä sen kohdataan pois. Kyllä mä sitten no niin. Jollain tavalla. Let's go. Lapset nukkukaa 8 tuntia yössä vähintään. Muuten ei sali kulje. Kuli koa oli pakko lukea. Niinpä. Sekin kyllä meni ihan päin vittu. No tää, niin oli kovertti. Vikan päivän lukemiset ei kannata. No sehän on käytännössä todistettu hyödyttömäksi, jos mä oikein on ymmärtänyt. Niin... Se huomattiin kokeessa. No ei sano mitään, jos kunhan saadaan vitonen, niin päästään kurssista läpi, niin kaikki on tyytyväisiä. Niin eikä välttämättä tarvitse vitosta kokeesta, että pääsee kurssista läpi. Mä oon näin hirveen väsynyt fiilis tänään. Kai jos sä oot nukkunut 5 tuntia. Okei, nukkuu 2 tunnin päikkärit, mutta silti ei löydy voimaa, ei vaan löydy voimaa.
Ei se mitään, Magnus on oikeesti vahvempi, ihan varmasti. Älä oo ilkeä. Tähän. Yksi asia, mikä mun tulee mieleen, tai niinku sivää kateelliseksi, eliksiä verrattuna fitnekseen. Täällä on aina erilaisia laitteita ja paljon enemmän laitteita. No niin. Kun fitnekseen on. Mä vähän ärsyttää, kun täällä eliksiällä ei oo pohjamasiinaa. Niinku seisomaa vai istumaan masiinaa? No kumpaakaan. Kumpaakaan. Ja sen takia se on vähän, joutuu tehdä jossakin vähän. Mä tein sitten Smithis myöskin siellä alla sellaisen niin korokkeen. Pistän siihen tiiäks pusipadin siihen. Joo, ja pistän, teen niin sillä tavalla. Niin kun tee se itse rakennelma. Niin. Joo, no mä en semmosia tarvii, kun menee treenaa pohkeita. Nyt tää lämpö aluksi. Everything is too far. What's joy is pain on the other hand. What happens when the one that you love is the main cause of your suffering. Jätkä sanoo, että tehdään lämpö aluksi. Tää on yli mun normaali paikki. Voisitko sä lisää kymppää? Voi mennä roikkuu tähän, niin siinä on yksi kymppi. Mikä sun TikTok-tavoitteet? Onko sun semmosia tavoitteita? Mä tähän hetkellä mä tein sitä huvin vuoksi mut. Niin. Kyllä mä tietenkin toisin, sit tuli sotaa, ei. Mut ei sitä koskaan tiedä, tuleeko sit mitään. Mullahan nyt on 4 akkonttia. Yhdellä kuin 7,5. Sit salilla on 4. Sullahan on ollut 10,000. Oli joo, mut sit se bännättiin, se oli vähän. Se oli vähän paha isku, mut ei se mitään. Niin, no, kyllä mäkin uskon, että tuntuu ihan sikaa pahalta. Ei se lopuksi siis ollut niin paha, mä vaan enemmänkin silleen, no ei sillä voi mitään. Niin. Siinä pitäinkin mä pyysin sitä takas, mut ei sen saanut. Et siinä onhan syy oli minor safety. Mä olin alaikäinen, oma nyt vieläkin, mut niinku. No miten se on minor safety? Mitä sä teet siinä videolla, jos on niinku minor safety? Perus sami, mitä mä tein mun saliakkontille niin. Tällä hetkellä. Sitä ei ole mitään pois, mutta siitä mun akkonit otettiin kaikki pois. Mitä sä teet siellä, että se on niinku vaarallista loppujen lopuksi? Vaikka sä vaan nostat painoa, niin se on minor safety. Se on minor safety, niinku alaikäisen turvallisuus. Niin. Sitä varten, että mä olen ikäinen, että mä paljastan liikaa itteni muille. Aa, niin se on sitten jotenkin. TikToks bännäs sen takia, mutta kun mä teen saliakkonit tavaraa, mä oon silti 17. Ei ole sieltä mitään pois sieltä, kun mä painotan. Siinä on vähän. Se on vähän outo. Outo raja sieltä sanottuna, mutta. No on, se on varmaan sillä, että näyttääks täysikäisellä vai ei. Niin. Wains. Olko joo, vaas. Yritän päästä kesäkuntoon. Mä en oo kesäkunnossa. Tän on vatsat enää, mut niin voi, no. Ei se voi mitään. Se oli sun tavoite, eikö se ollutkin? No joo. Niin, niin. Et se on vaan niinku hyvä, että sä oot päässyt jo tavoitteeseen. On. Et jos pullaa pelkästään vatsojen avulla, niin sit se on vähän. Pullaatko ainakin vatsojen avulla vai? Mä en pullaa ketään. Aa. Mut sä oot pullannut mut. Mähän aluksi kävi himassa. Meillä on himassa sellainen jonkun tyyppinen sali. No itse, mä olen siis video siitä. Mä otin yksi päivä. Tämmönen ihan kunnon vai semmonen autotallisali vai? Mennään, mä näytän. Se on sellainen autotallisali. Se oli kyllä vähän sotkunen, mä otin. Se oli sisällä. Mulla ulkoa kautta sisällä mennään. Tos on ulkoa. Tos on kyykkyräkki, se on vähän. Tos on tällainen. Tos on katos. Tos on tällaista. Sitten on lisää painoja vaan. Sitten tuossa on ylätali ja alatali ja jne. Nice, toi on aika clean. Ja sitten. Tää on digane, ei digane vaan vähän niinku tää on kamaa, mutta se on penkki, käsipaino aika paljon. Tää on vaan Fajan Foodies kamaa tai muut, kun meillä on remppaa meneillään. Joo. Mä laitan koko talon uudelleen. No se olis clean, niinku oikeesti niinku semmonen, mihin pystyy treenaamaan. Tuolla mä treenasin silloin, kun oli toi korona, ei päässyt salille. Salit oli kiinni, joo. Niin tuolla mä sit treenasin. No se ihan hyvä setup. Mitä tuntuu sitä, että se on niinku hirveä? Tiukka. Se on tiukka ja tuntuu hirveen happuttavalta. Mutta eikö tiukempi aina parempi? Olkapäät, mähän tää tota noin, yritän tehdä kotoinen treenipäivä. Mä saan kasvatettua paremmin. Mulla on läkännyt ennen hirveästi. Joo. Sitten mä oon kannut tekemään kotoinen, tiedäks, treenipäivä. Joka toinen? Joo, mä saan nyt kasvaa paljon paremmin. Okei, okay, kuulostaa aika. Mulla palautu, mulla palautunut musta tosi hyvin. Niin. Yes. Mä oon kattonut monet videot, mä oon kattonut, että pystyykö treenata sillä, kun mä aloin tekee sitä. Mä oon nyt sanonut, että pystyy, jos ne tuntuu, että ne on liian jumis. Joo. Itse asiassa mennään. Itsehän sen tuntee parhaiten just. No niinpä. Ah, side versus. Kyllä. Nopea vaihto. Jos on nopea, kuka ei huomaa. Kuka ei huomaa. Sama naistenkaan.
No ymmärrän, miten se jaksat noin kovilla painoilla, jos toi sun lämmittelypaino vielä. No sä jaksat 12 puolella yleensä. Mä en tiedä itse käsipainoilla, en tottunut ihan eri. Ja kevyemmin, tai no, mitä mä nyt yleensä käytän kaseityyliin. No mä itse teen aluks, mut sit mähän just tuntuu, että mä teen tuolla, mutta tuntuu paljon paremmin kyllä. Sä oot kans tehnyt sen aina siinä. Joo, joo. Mä tuntuu se paljon paremmin. Pitäis varmaan itekin ottaa taas testi. Joskus testi on vähän epämukavasti, niin mä lopetin. Mä teen kans niinku takautuvaa kaapelilla. Joo. Näet sit varmaan, teen varmaan treenin lopussa. Hyvin. Mä en tiedä, onko nähnyt videoita. Joo, on nähnyt. Missä ne jotkut King Colt vetää ihan sika nopeasti. Ja kyllä. Tosi hyvin. Mä voin oppia sen, mutta mä oon vielä sillä tasolla. Pikkuhiljaa. Mä en sun yrittänyt. Mä oon, se vaatii aikaa. Siis mä en tiedä, miten ne rytmintä jo pysyy mukaan niin jalkojen kanssa. Musta tuntuu ihan sika vaikea. Niitä saa harjoitella aika paljon. Niin. Pidätkö sä kreatiini? Joo, ihan hyvä. Perus viisi. Jotkut ei vedä, niin saa vähän. En mäkään vetänyt yli kolmen ekan treenin vuotena ollenkaan kreatiini. Mä en vetänyt, siis mähän kävin epäsäännöllisesti se jonkun puoli vuotta ennä sillä salilla. Silloin mä menin kreatiinista. Mä aloin viime syksyn nyt käymään salilla kunnossa. Sitten mä aloin kreatiini, niin mä kasvoin ihan hirveästi enemmän. Joo. Mitä olin kasvanut aikaisemmin. Joo, mulla on jännä, kun musta tuntuu, että se ei niin vaikuttanut muuhun mitenkään kreatiini. Että musta tuntuu ihan samalta kreatiini tai ilman kreatiiniin. Että se on mielenkiintoista, mitä jollain vaikuttaa tosi paljon ja jollain ei ollenkaan. Tai niin kuin sillä musta tuntuu ainakin, että vaikea oikeasti sanoa sitten. No, niinpä. Kommentoikaa muuten alas. Kenettä haluatte seuraavalle videolle. Ja mun on pakko sanoa, että mä en saa ihmisiä videoille, jotka ei vastaa mun viesteihin, mutta mä yritän saada kaikki, jotka vastaa niihin. Niin en pysty mahdottomuuksiin valitettavasti. Kokohan Suomi TikTokin iso 17-vuotias? En tiedä. Olisiko tässä lähellä? Mä en tiedä, oon mä. No, mä en... Vahvin mä en oo, sen mä tiedän. Mä en tiedä, kuka on vahvin. Minkä kaikkeinen bulkkiretsi on? Eikö se ole joku kyykkää ja vetää mavesti? Joo, ihan sikakovilla painoa. Mun mielestä on 17, mutta se vetää joku mavesti 220 ainakin. Niin. Se on ihan hullu jätkä. Niin, no mä sanoin, että se on tyyliin vahvimpia 17-vuotiaat tyyliin. No jos mun pitäisi sanoa, että saatat olla isoin 17-vuotias, mikä mulla tulee mieleen tästä päästä heittämään. Niin, mä tiedän, oon mä. Voit lunastaa sen ihan rohkeasti. Mä voin lunastaa sen. Niin, teet TikTokin sit, kunnes joku haastaa. Kunnes joku tulee sitten niin. YouTube-videosta TikTokin kommenteihin. No mä oon tosiaan tällaista, koska mä näytän, mitä mä tehdään. Mutta kyynärpäähän niskaa yhtäkkiä. Mä itse asiassa kävin aamulla treenaa oman treeni. Mä tein olkapäitä ja kardio ja vatsalihaksi, että tää on mun toinen. Mutta ei se mitään, pitää puskea kontenttia teille. Sä pistät silleen, äänäs kädet silleen niinku tälleen. Sit saa paremmin niinku ottaa. Ennäs mä käytin vaan noit, mutta silleen. Otat ristiä ne. Näin, tälleen. Tälleen. Ja sit sä äänäs vedät silleen tarpeeksi sivulle ne. Vammainen liike. Alussa ainakin. Mut sit mä totuin tekee sitä. Se on vammasta, ei jotenkin sillä. Joo, tuntuu kyllä ihan hyvältä, ettei siinä. Se on vaan, mun ei itsekin sitä ruklasi aika viikon, että mä sanon sillä tavalla, että se, niin se liikarota menee sillä hyvin. Joo, siinä on vähän oppimiskäyrää. Jedi. Ois kuulolla jedi. Jotkut pyörittää ihan tosi nopeasti ja coolisti. Niin pyörittääkin. Mua en pelottanut, että lyön jollain itteni päähän. Niin. Sinne vetää kaikkea, tiedätkö, heittää sen ilmaa ja nappaa. No ja kaikkea haluaisi oppia, mutta kaikille ei ole valitettavasti aikaa. Mun tavoite oli oppia kesäksi tehdä käsillisellä punneruksia, mutta se jäi koronan takia, että mä näen sen jälkeen aikaa. No, saatko tehtyä? Siinä vasta mä saan tehtyä. Niin. Joku 5 vaiheessa. Tämmöistä. Mun piti harjoittaa käsillisellä, mutta sekin jäi. Myös se pysyy joku 15 sekuntia ainakin. No se on jo kova mun mielestä. Mutta niin sit se jäi. Mä en tiedä yhtään mun formista. Kilisee. Hyvältä näyttää, kun tuntuu hirveen kiinnon kuuluu. Ei se mitään. Jos se tuntuu hyvin, niin mikä se siihen. Ai että.
Olis jotakin kolme settiä. Mut mä oon tehnyt yhden vasta. Ai sulla oli se lämmin. Onks sulla jokaisessa liikkeessä lämmitteli? Ei nyt aina, mutta jos mä, nyt mä teen taas ojentajia, niin en mä sit seuraava ojentajaliikettä lämmittele. Okei, okay, joo. Mut siis tää oli pakko. Toskin piti vähän, kun se on ottaa eri alueella rintaa. En mä nyt kaikki liikkeet lämmittele. Joo. Kun mä vedän tän jätken lämmittelypainoilla mun ekan setin, niin kun tää on vetänyt kaksi, mä oon vetänyt kolme. Kun tää lämmittelee ekaan mun painoilla. Et niinku huomaa meidän voimatasojen erot. Mut sillä ei ole mitään väliä, pitää verrata itteensä. Niinhän se menee. Ei saa verrata itsensä kehenkään muu. Niinpä. Mä oon aina verrannut itteeni mun faija. Mun faija on hirveet, se on ollut aina kunnon rippeä. Se näkyy sixpackin silloin, kun käy meidän himassa salilla silloin. Se oliko hyvässä kunnossa. Mä haluan käymään sen takia salilla, kun mä haluaisin näyttää silt. Niin. Nyt mä oon ohittanut sen. Niin, sun iskä inspiroi sua. Kyllä. Joo. Nyt mä oon ohittanut se, kun mä oon semmin ylpeä siis. Käyttäkö te treenaa? No, siis mä oon yrittänyt saada sitä tänne, mutta se ei koskaan suostunut tulla. Täytyy tuoda se joku päivä tänne. Se ei koskaan suostunut tulla. Niin. Mikä se on sun unelmafysiikka? Unelmafysiikka. Siltä, että... Jos niinku katsottiin, että influenssereja, niin onko sillä lailla jään, toi näyttää upealta? Alex Eubankin chesti, joka niinku rintaa semmin mehukas, mutta se on kyllä aika... Sellainen Alex Eubank-tyyli, mutta siitä, en tiedä, haluaisin olla vähän isompi kyllä. Kattoo nyt. Niin. Katso, miltä näyttää. Niin, uskoitko sä, että sä voit saavuttaa sulman fysiikan naturaalina? Toivottavasti. Toivottavasti ei tarvi hyppää testolle. Niin, niin. Ei, en mä tuskin ala milläkään testolle hyppää. Joo. Että ihan naturaalina mennään. En mä halua fuckdappaa mun hormoneja sillä, että kohti enää nousi. Niin, se on. Ei kannata käyttää mitään vahvempia aineita. Että... Pojan kanssa sanoi mulle. Et mulla ei ole sellaisia geenejä, että pystyn tulla tarpeeksi isoksi. Että mä pystyn tulla isoksi. Niin. Tiedätkö silleen niin kauhean isoksi. Niin. Pitää todistaa se vääräksi. Pitää todistaa vääräksi. Niin. Sitten se on ollut väli hirveä sellainen. Se on ollut kauhean supportive mun sali silleen. Et se ei kauhean mennä kreatiin, eikä proteiini ja kaikkea muuta pre-workouttia. Niin. Kunnes mä olen vaan ostanut niitä sitten enää. Sitten se on ollut vieläkin silleen, että nää, mutta sitten mä oon vaan... Eikö se niinku usko kreatiiniin vai mikä siinä on? Ei, eikä. Okay. Sanoin, että ei tarvii vetää, kun on vaarallista. Mä oon silleen, sinne mitään vaarallista. Niin, se on niin tutkittu aine. Niinpä. Jos mietitte kreatiinin aloittamista, niin kannattaa aloittaa sinne mitään hävittävää, paitsi raha loppujen lopuksi tällä hetkellä ainakin. Se on ihan p***tin kallista. Joo, mä tiedän. Mä 2 vuotta sitten, 15€ purkki, nykyään on 32€ purkki, mitä mä tilaan. Mun purkki, mä ostin 300 grammaa, maksaa 25€, ihan älytön summa. Kaikki alkanut käymään, se oli kaikki sitä kreatiinia, niin no shit, niin se on kreatiini vaje vissi maailmanlaajuisesti. No on, niin tähän on, mä katson, kun jostaa, siellä oli kovat kreatiini vaje, et niin kuin, ei ole kaikkia mun siinä merkkejä siellä. Joo. Sitten mä otin vaan jotain. Mä just mietin, pitäisi tilaa yhden kertaa nyt paljon ennen kuin loppuu maailmasta. Okei, nyt lähtee kengät pois. Nyt tulee hirveen hiki. Tulee hoitin. Kengät pois, ei ole mikään feed show menossa. Ei, nyt lähtee kengät pois, hirveen hiki. Nice. Ota kuva noista, niissä saamaan rahaa. Itse Svena, mitä me nyt tehdään? Mitä me tehdään? Me tehdään chest. Mä tähän keipopaa, että mä en halua tehdä tässä. Mä en tykkää tästä. Tää tuntuu hirveen liian kapea, että mä teen tässä jostain. Joo, Tykkään tuolla. Tuo leveämmäs. Mä tykkään tehdä leveämmällä. Ite suosin kapeampia, mutta jokaisella on omat suosimuksensa. Mä voin tukea sua. Mä en tiedä kuulitko, mitä mä sanoin. Häh? Mä en tiedä kuulitko, mitä mä sanoin. Mitä sanoit? En mitään tarkoittaa. Naisten puolta omaa vai? Ei. Fitnessellä on aika seksististä mun mielestä, jos muut kysytään. On se aika. Niin, musta ainakin tuntuisi niinku tosi pahalta hengaa tämmöisellä yleisellä puolella, kun nää kaikki naiset ja miehet kattoo mua sillä lailla oudossa. Mä tarvitsen semmonen oman puolen itselleni. Semmonen yksityissalin. Eli mä voin keskittyä vaan itteeni. Ja sen takia mä en uskalla mennä salille, koska mä käyn niin aikaisin, kun siellä ei oo ketään. Niin voin vaan olla yksin, koska mä oon niin epävarma itsestäni. Mutta... Mieluummin mä skippaan salin, niin ei tarvi olla epävarma itsestäni.
Oho. En mä kauheasti mittaile käsiä ja jalkoja mittaan aina muualta. Esim. Mun omaa pituutta, kun mä oon niin epävarma siitä. Mä oon 170 vieläkin. Mut Tinder 190, koska mä identifoidun 190 cm. Mut ootteko miettinyt, että miksi mä en voi identifoitua 190 cm? Vai voinko? Kommentoikaa alas teidän mielipide. Voiko mä identifoitua 190 cm? Mä voitko. Niin, sun mielestä. Niin, miksi en vois? Mä oon 190 cm aasialainen multimiljonääri. Tästä päivästä lähtien. Mä ajattelin, että mä voisin alkaa tiiäks, tekee YouTube-kontenttia, mutta mä en tiedä jaksamme. Mun tässä onkin kuin kuvaaja itselleni. No siis, mulla on just vaikea välillä saada kuvaaja. Onni on ollut nyt vakituisen aika monella videolla, niin on ollut tosi hyvä, mutta just välillä tuntuu, kun pitää saada kuvaaja niin kuin säännöllisesti, se on tosi vaikeaa. Joo, uskon. Isketään ylös ne. Ylös. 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 En mä näin pitkä. Mä oon oikeesti pidempi kuin Magnus, mutta Magnuksella, ei kun mulla ei oo kenkiä jalas. Ja Magnuksella on, niin onko sulla joku tavoite sillä lailla treenaamisen suhteen? Olla tyytyväinen itteeni, mikä ei tule koskaan tapahtumaan, mutta aina voi yrittää. Niin, siihen pyritään aina. Mutta ehkä joku päivä. Kyllä mä ainakin uskon, että se on mahdollista. Mun oma tavoite on olla tyytyväinen omaa kehoa justiinsa. Että välillä tuntuu, että vihaa sitä, mikä kattoo itsensä tuolta peilistä takas, mutta Usein on sellainen fiilis. Niin. Välillä on sellainen, että tykkää, mutta välillä on sellainen, niin kuin, se on sellainen love-hate-suhde. Niin, se on aika, se on body dysmorphia suoraan sanotusti, että ei ole just tosi vähätelty mun mielestä kehonrakennuksen piirissä varsinkin. Et kaikki on sellaista ihan normaalia, mutta eihän se toisaalta ole normaalia, sehän on mielisairaus käytännössä, mutta sanotaan se normaalina. Sullahan on, sähän oot semi, niin kuin, pystyt tehdä näitä bodyweight-juttuja niin hyvin. Joo. Se oli, mä aloitin aikoinaan just calisthenics treeneen itse. Joo. Ja mä tykkään tehdä niitä niin paljon, niin mulla on tosi vaikea tasapainottaa kehonrakennuksen ja calisthenics treeneen niin kuin välillä. Mä kyllä takia mietin, mutta sit mä en vaan, ei löytänyt tarpeeksi motivaatiota, että en jaksaisi harjoitella jatkuvasti, niin mä vaan tyyliin vaan kehonrakennuksen. Joo, se onkin, että mä itse koen, että se on tosi vaikea tasapainotella, että mä oon niin kuin ok molemmissa, mutta mä en ole niin kuin tosi hyvä kummaskaan. No niin. Mikä on mun mielestä vähän, että mun pitäisi keskittyä yhteen, mutta mulla on, mä niin kuin rakastan ja tykkään tosi paljon molemmista, niin se on se niin. Mä halusin masolapia oppia tälleen, mutta mulla on ollut, ei oikeasti motivaatio oppia sitä. Et kun se tekniikka on ihan hukassa. Voimaa löytyy, mutta tekniikka on ihan hukassa. Joo, voimaa ehdottomasti löytyy, mitä leukoja 30 saat, niin kyllä voimaa on, mutta tekniikka on ihan hukassa. Niin, voidaan me katsoa se vielä, jos jaksaa tuohon loppuun, mutta katso? Niin, katsoa jos jaksaa. Mulla on masolappu tosiaan tulossa, että kannattaa venaa sitä innolla. Plan your own hands can land your own brand and damn. I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Lihat, kun kasvaa, niin se ei kasva niin paljon. Et kunhan saat vaan liin, sehän näkyy riittää, kun käytetään. Mutta sulla on pop-upaa tarpeeksi. Joo. Siinä paidan läpi, niin silloin kannattaa. Niin se onkin. Et just siihen toimii parhaiten alhainen rasvaprosentti, eikä niin ne treenit. Totta kai ne vaikuttaa jonkun verran. Voisinko saada mun sali-tiktokin enemmän kasvuun? Mä en tiedä, miten mun tässä saada se. Mä en tiedä, saamme nyt sen kasvun postaa niitä, että mä arvioin nyt fysiikkoi tarpeeksi. Niin. En tiedä, täytyy katsoa. Joo, musta tuntuu, että se on, mulle tuntuu yhdessä vaiheessa tosi vaikea niin kasvattaa, koska mulla on aika lailla 95% vaan saliteemaisia aiheita. No niin. Se tuntuu tosi vaikea väli kasvattaa. Et mäkin postaan kyllä aika harvoin sillä, että mä postaan ehkä kerran päivässä. Tai kerran kahdessa päivässä. Niin, mun mielestä kerran päivässä riittää jo, koska monet postaa sillä kerran viikossa. No niin. Et just TikTokissa mun mielestä pitää olla konsistent, se on se isoin juttu. Niin onkin. Et se on, TikTok on osittain myös niinku ihan niinku, tietysti konsistenssi ja se kontentin laatu vaikuttaa, mutta välillä se on myös onne. Et jos ne slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take
koska uskaltanut tässä salilla paitaa pois. En mäkään ennen. Mä yritän olla paras versio itsestäni, se vaatii itsevarmuutta itseltä. Koska eihän ketään täällä kiinnosta, vaikka taas, no jos mä oon alasta, se on vähän reasio, mutta niinku ilman paitaa, eikä tätä kiinnosta, jos kiinnostaa, kun voi tulla sanoa, että on paita päällä. No niinpä. Ei me pistää hiilta, vaan kunnioittavaa. Niinpä. Mitä se vuosi välittää, että niin sanoo. Mun rinnat on kipeä, mä tunnen sen jo. Tarvitsä hiekantaa? Haluatko shoutouttaa sun sosiaaliset mediat? IG Magnus Rantala yhtään. Sitten on TikTokissa It's Magnus -2. Sitten on It's Magnus 2SL, se on mun saliakkontti. Sitten on Se on Magnus. Ja sitten on Magnus Rantala yhteen vielä TikTokissa. Joo, mä pistän ne kaikki alas. Ne on aika monta, mutta mä pistän kaikki alas teitä varten. Mikä se on sun suurin unelma? Olla rikas. Se on taitaa olla kaikki. Ai et, varmaan se. Olla ylipäätään tyytyväinen omaan elämään. Niin, ihan hyvä tavoitekin, että vaikea saavuttaa vaan. Ainahan voisi olla kaikki asiat paremmin niinku. Tämähän se on, mutta toisaalta me ollaan aika blessed täällä Suomessa, niin välillä tuntuu, että me ollaan vähän liian, niin otetaan kaikki liian hyvin tai sillä lailla. No niinpä. Treenaatko monta kertaa viikossa normaalisti? No, yhdessä vaiheessa mä treenasin 6-7, se oli ihan liikaa. Mä en antanut mun tästä levätä, kun mä kasvoin, en kasvanut tarpeeksi. Entäkään se, no ihan maksimissa 6 ennen niin paljon. Yleensä mä käyn sen 5-4 kertaa viikossa. Joo. Et mä annan lihasta levätä tarpeeksi tällä. Joo, se on tosi tärkeää, että just kasvun kannalta tietysti, että lepää. Et mä kävin yhdessä ihan liikaa, että mä en antanut lihasta levätä ollenkaan. Niin, ja siinä on se, että ylikunnon riskikin on tosi iso, että sekin on aika vakava. Mun serkulla on ollut se aikoinaan, niin se on tosi vakava mun mielestä, että kannattaa vähän ottaa rennomminkin, vaikka tekee mielellä mennä salille. Varsinkin joillain, ja mä itse oon huomannut, että tosi monella on tietysti, että ei halua skippaa saliin, että ei halua pitää lepopäivää. Siis mulla oli just sillä, että oli pakko mennä, tai muuten tulee sellainen huono omatunto, että käynyt, ja sitten mä vaan menin sinne. Mä en myöskään syönyt tarpeeksi, mikä oli yksi. Nyt mä oon syönyt, mä oon huomannut, että mä niinku, oon paljon enemmän energiaa niinku päivässä ja treena tai tälleen. Niin. Se auttaa oikeesti. Joo, eli älkää pelkkä ruokaa. Ruoka on ystävä. Ruoka on ystävä. Siis mulla on sillä, että mä en saa massaa juuri, tai siis mä niinku menen tosi helposti kiloa ja mun on niinku tosi vaikea saada massaa. Et mun on pakko syödä joku yli 4000 kaloria päivässä, että mä saan massaa. Jos mä syön alle, mä menetän. Et mä syön joku 3500 pari viikkoa, mä menetin joku 1-2 kiloa. Niin, sulla on aika korkea metabolismi. Oh. Pitääks sulla olla niin tarkka, että laskee niitä kaloreita? En myös laske, mä vaan syön niin paljon, syön niin paljon kuin pystyy. Joo, et mä about katan paljon mulla, että mulla on mun aamu iltapalas molemmissa. Yhdessä on jo 1000 kaloria about. Joo, toi on vielä vaikeampaa. Musta tuntuu, mun bulkikalorit on 3500, niin toi nyt on vielä enemmänkin. Et no on, niin mä saan niinku syödä ihan älyttömiä niin määriä. Esimerkiksi mä syön yhdessä vaiheessa niinku tietysti p***ruokaa suoraan sanottu. Niin. Mä niinku pysyn silti ihan liininä. Mä en niinku saanut niinku ollenkaan rasvaa. Joo, et kyllä pystyy saada rasvaa, jos se haluaa oikeesti. Et mun, se on, siis mun täytyy syödä niinku tuli 3 lämmintä ruokaa päivässä, jos mä oikeesti saada plus iltaa. Niin se on, se on insane oikeesti joillaan. Ja mun mielestä on just nuorempana varsinkin, että se on. No niinpä. Tästä kiinni. Ja sitten vedät sen niinku sillä, että käsi on vähän niinku vinos, että se on suoraan, että se on ojentaja. Vedät sen tarpeeksi pitkälle sillä, että sä tuntuu sen tuolla takaolkapäässä. Joo. Tässä voisi nopea tripodin ehti ottaa 5 minuutin poset vielä loppuun TikTokkiin. Kannattaa aina kun pystyy. Mä tuun ihan just. Mäkin tuun ihan just. Älä tää. Mä en ole koskaan kokeillut tätä posea.
mä kutsun sitä Arnold Boseksi, vaikka mä en tiedä, onko se sen keksinyt vai ei, mutta se on aika vaikea. Tää treeni taisi olla tässä. Tosi hyvä treeni Magnukselta, kiitos paljon. Olin chillaa sen kepin kanssa. Mutta mä otan tämän videon tähän. Jos nautit tästä videosta, pistä tykkäys tähän videoon, pistä mun kanavatilaukseen ja me nähdään seuraavassa videossa.